jos olette niitä tyyppejä, jotka ravintolan mennessä unohtaa lompakon johonkin tai häpeilemättä flirttailee tarjoilijalle, niin teille voisi sopia tää Jag. 2016 mallin Jaguar XE, 22 000 kilsaa ajettu ja 22 400 euroa lukee lapussa. Ruostetta ei pitäisi korista löytyä. Jos ette tiedä miksi, niin jatkakaa videon katsomista. Jaguar XE tuli markkinoille keväällä 2015 kilpailemaan esimerkiksi BMW 3-sarjan, Mercedesen C-sarjan ja silloin tulossa ollen Alfa Romeo Giulian kanssa. Näppärä pieni, no näppärä keskikokoluokan sedan-malli. Ei ollut saatavinen muuten missään muussa korimallissa kuin tämmöisenä porrasperänä, joka on aika ihme, koska farmarit myy Euroopassa aika hyvin. Tässä yksilössä konepelillä raksuttaa kirjaimellisesti Jaguarin oma Ingenium Diesel 4. Nimenomaan raksuttaa, koska Jagin vanha XK6 silkinpehmeys on oikeastaan vähän kaukana tuosta sinänsä kyllä ihan hyvästä moottorista. Jaguar on muuten tuontiauto. Se on myyty uutena niinkin eksoottisessa paikassa kuin Luxemburgissa. Sielläkin joku tämmöisiä haluaa ostaa. Saksassa sen jälkeen ja sitten 2018 Suomeen huoltoleimoja löytyy ihan säännöllisesti. Ainoastaan yksi kappale leimoista ei ole Jaguar Specialista tai merkkiliikkeestä. No toisaalta on sen verran yleismaailmallisesti tehtyjä autoja, ettei pitää sen kummempaa erikoisosaamista välttämättä huollossa vaadi edes. Siimettelitte sitä äskeistä läppää siitä, että ei tämä auton korista pitää ruostetta löytyä, niin se johtuu siitä, että Jaguar teki XE:n kokonaan alumiinista. Tai no, kokonaan itse asiassa ovet on autossa terästä, mutta esimerkiksi nokkapelti ja kori muuten täysin alumiinia. No, alumiinikin tietysti saattaa hapettua, mutta ruostetta siitä ei pitäisi löytyä. Minkäännäköistä vuotoa täältä ei löydy mistään voimansiirrosta eikä moottorista. Ja ihan tosi siistin näköinen tuommoisen vajaa 100 tonnia ajetuksi autoksi näyttää tämä XE olevan. Se muuten, mikä näissä on oikeasti aika makea juttu, niin on toi ZF:n 8HP-vaihdelaatikko. Mä oon aikaisemminkin tässä sarjassa muun muassa kehunut sitä maailman parhaaksi vaihdelaatikoksi ja jaksan kehua edelleen. Upea aski. Käykää joskus ajamassa semmoista, jos ette ole koskaan ajanut autoa, missä on ZF:n 8HP. Jaguar säikäytti äsken tässä nosturilla meitä hieman. Auto oli Jounin jäljiltä käynnissä, vaihteisto P-asennossa ja automaatti käsijarru pois päältä. Lähtin testaamaan pyörälaakerin kuntoa ja muuta ja yhtäkkiä takapyöriä pyörittäessä auto veti ovet lukkoon. No tässä ei tietysti ole mitään ongelmaa eikä mitään vikaa, koska se on ominaisuus, mutta kannattaa huomioida sen, että jos auto esimerkiksi vaikka renkaan vaihdossa on tälleen nosturilla ja sitä joku puolihuolematon renkaan vaihto alkaa pyörittelee fillareita, niin saattaa käydä sillä tavalla, että renkaat meneekin sitten, tai ovet menee yhtäkkiä lukkoon, jos ikkunat on tossa vaiheessa kiinni, niin ongelma on aika ilmeinen. Takajarru levyssä vaikuttaisi olevan pintaa hyvin, mutta jarrupalat on kyllä aika loppu siellä, kun tulee ehkä pari milliä pintaa, niin kannattaa varautua uusimaan aika äkkiä. Jagen tarvikealuminivanteille on pyörätetty talvenajaksi venäläisvalmisteiset Cordian Snowcross-renkaat. Niissä on pintaa ja nastoja oikein hyvin jäljellä. Enpä lukenut arvosteluita siitä, että minkälaiset nämä on oikeasti sitten tuolla tien päällä, mutta ainakin kun tuossa äsken auto tänne ajoi, niin jonkun verran rengasmeteliä näistä irtosi. En tiedä, onko se sitten johtuu nastoista vai muusta. XE on muuten kohtuullisen hiljainen auto. Tämä on jonkunnäköisen iskun saanut tämä vasemman puolen, anteeksi oikean puolen etuvanne. Tämä on johonkin kanttikiveen tai muuhun nojattu ja tuosta vanteen kulmasta on lähtenyt pieni pala pois, mutta kun renkaaseen on tullut jonkunnäköinen viilto. Ei tuo nyt vielä ehkä hengenvaarallinen ole, mutta joku saattaisi huolestua tuostakin. Jaguarin kesärengasongelma on ratkaistu näköjään tuollaisilla keskieurooppalaisilla kitkarenkailla. Ei nyt ihan parasta mahdollista antia ole, mutta ehkä johonkin Suomen kesäolosuhteisiin nekin sopii oikein mainiosti. Kompressori ja paikkapullo on muuten tehneet niin sanotusti Brexitin ja kadonneet takakontista kokonaan, joten niiden kuntoa tai päivämääriä ei tässä voida lähteä arvuttelemaan lainkaan. Tämä 16 mallin Jag on varustettu AdBlue-järjestelmällä. Sen täyttöaukko löytyy muuten tuolta vasemmasta takalaidasta. BMW:stä puhutaan yleensä niin sanotusti semmoisena jatkeena kuljettajalleen, mutta täytyy sanoa, että kun Jaguarin käynnistää, niin kyllä tulee keppiin saman tien 2 senttiä pituutta lisää.
siistikuntainen ja ehjä on tämä Jaguar XC. Jounin papereihin ei oikeastaan jäänyt minkään näköisiä mainintoja eikä merkintöjä siitä. Täytyy sanoa, että tämä on sen verran persoonallisempi valinta kuin moni muu tässä hintaluokassa ja kokoluokassa, että jos mun pitäisi itse miettiä itselleni, ottaisinko tällä rahalla kolmossarjan Bemarin vai tämmöisen XC, niin paini olisi aika kova. Saattaisi hyvinkin päätyä Jaguariin ihan pelkästään vaan persoonallisuussyistä. Persoonallisuussyistä ei olla tehty tullaisia videoita, vaan ihan muista syistä. Ne löytyy, kun pistä tuosta kanavan seurantaan ja tuosta ruudusta jotain meidän aikaisempia tekeleitä sitten pyörimään päivän ratoksi. Moi!